pystyyn nostaneet ja on ollut hyvin siunattua heti alusta pitäenkin. Hyvät ilmat oli pystytykselle ja eilen illalle jo saimme iloita yhteisestä uskostamme ja oikein erikoisesti siunasi tämä naisteologi, joka näytti olevan oikein sellaisessa tuoreessa oitelussa, taivaallisessa innossa tämän pyhän asian myötä. Tervetuloa ystävät tänne telttaan ja nämä meidän puhuvaiset ja soittavaiset Simo ja Olka Sinervä. No niin, me olemme tässä Karvian vieressä ja koitetaan nyt tuota yhteistä kuoroa, minkälainen se meillä, missä hapessa se on. 146, Jeesussa ainoa, heikkojen auttaja. No sitä tarvitaan. Virvoitus, totuus ja armahdus sinussa on. Kun uvun haavoitun, huomassas Herra sun, suuren ja siunatun levätä saan. Toiset jos hylkää, kasvosi lentävät, vuoreni kääntyvät rohkaisemaan. Herrani armahdan, ohjaaja taivutaan, minne ja milloinka tahtosi vie. Evoilla henkesi, valaisen mieleni, te Jeesus rakkaaksi ristisi tie. Ainoa puhtaus, syntisten uskalus, tuskassa lohdutus pyytäsi. Vaatteeksi anna se, ohjaaja varjele, jokainen askel Jeesukseni. No niin, meillä on tässä nyt puhuvaisia olemme tässä alkuun tuossa johdattelin vähän tätä siunattuun alkuun, niin kuin vanhat ihmiset tapasi sanoa. Ja se, että me tulemme paikalle, niin sillä on hyvin suuri merkitys. Näitä meidän kokouksia seurataan monta kertaa tuolta, kun tuolta seurakunnassakin, niin me tuonne tietokoneelle saamme ne, ja niitä on tuossa Maria Kuuselankin kokous, niin se oli lähelle 300 kertaa, ja siis, kuinka paljon näitä on katsottukaan, näitä Simo Sinervä. Mutta se tosiaankin, että oikeudessakin vain ne, jotka on paikan päällä, ne todistaa, ettei semmoinen, jos hän sanoo, että hän kuuli, että siellä on kokous ja siellä tapahtui sitä ja sitä, niin ei se oikeus ota sitä oikein todesta, mutta jos me olemme paikan päällä, niin me näemme, mitä Jumala tekee sitten meidän yhteisessä uskossamme ja me sitten
sitten saamme siinä niin kuin ensikäden tiedon. Ja tämä, kun olin tuossa lähdössä, niin muistelin noita menneitä aikoja niin näyttää siltä ainakin karvien osalta, että Jumala antaa jokaiselle sukupolvelle oman herätyksensä. Ja tämä sukupolvi, niin se tulee myöskin saamaan oman herätysajan. Silloin 40-luvun lopulla oli Karviassa väkevät herätykset. Oli se kastejuhlia, jossa oli kymmenittäin, pari 30kin kasteella yhtä aikaa. Ja sitten siitä taas 40 vuotta, niin sitten 87, niin silloin alkoi vaikuttaa tämä Ylivainion herätys, joka oli maailmanlaajuisestikin leviävä. Sehän levisi tuonne Siperiasta Amerikkaan, Keski-Eurooppaan ja sinne ja Suomesta. Ja nyt siitä Ylivainion päivistä, Ylivainiohan piti kolme kokousta Karviassa ja se viimeinen oli aivan vähän ennen hänen kuolemaansa. Se oli 82 muistaakseni syksyllä. Niin nyt ollaan taas ollaan sitten 40 vuotta menty ja nyt me odotamme jälleen väkeviä Herran aikoja ja sitä rukoilemme ja Herra antakoon meille nyt vain voimaa pyytää, sehän tulee Jumalalta. Jumala ne valittuunsa etsii Karvialtakin, oli ne sitten kuinka lymys olivatkin, niin Jumala ne sieltä etsii ja löytää ja lopun ajalla. Jeesus sanoi, en kadota yhtäkään heistä. Ja silloin ystävä, joka vaikka olisi ulkopuolella, ettei olisi aikaisemmin näitä asioita enempää ajatellut ollenkaan, niin jos sinä kuulet Jumalan sanan kehotuksen ja otat sen vastaan, niin sinä oletkin se valittu sitten. Sinut on valittu ennen ikuisia aikoja. Nämä on ihmeellisiä asioita nämä käsitettäväksi. Meillä on niin kuin Jeesuksessa sanotaan laulussa, että meillä on ikuinen ankkuri, me myrskyn tullessa kestävi. Lujaan kallioon se upotettu on, iäisesti on se horjumaton. Halleluja. Sanotaan, että meidän Jumalamme on taivaissa, 115 salmi. Mitä ikinä hän tahtoo, se hän tekee. Ja sitten puhutaan epäjumalista. Ne ovat ihmiskätten tekoa. Niitä on paljon nykyään. Niillä on suu, mutta ne eivät puhu. Niillä on silmät, mutta ne eivät näe. Niillä on korvat, mutta eivät kuule. Niillä on nenä, mutta eivät hajua tunne. Niiden kädet eivät koske. Niiden jalat eivät astu. Elävällä Jumalalla on kaikki nämä ominaisuudet. Hän tuntee nämä kaikki. Ei tule ääntä niiden kurkusta. Epäjumalat on tällaisia, mutta Jumala, hänellä on kaikki nämä hyvät ominaisuudet. Hän on elävä Jumala ja hän on meidän pelastuksemme valmistanut ja tuosta rukouksesta tuli tässä rukouskokouksessa tai missä sitä luettiin sieltä, me kannatamme tätä Hope Inria, sitä suurta lähetysjärjestöä Intiassa ja siellä yksi vastuuhenkilö kirjoitti, että omasta heikkoudestaan siellä on jo vainotkin melkoisesti, niin hän sitä omaa kohtaansa siinä valitteli ja hän pyysi anteeksi, että hän on voinut vain 5 tuntia päivässä rukoilla. Niin oli tosi helppo antaa anteeksi meidän menevien että oli vain 5 tuntia oli vain ainoastaan rukoili ja se oli niin vähän, että hän pyytäili sitä tukijoiltaan anteeksi. No, meillä on paljon tässä vielä terästymistä ja uskon rukous on väkevä silloin, kun se on lyhytkin. Mä en ole itse ollut kovin semmoinen pitkien rukousten kannalla, mutta Jumala voi sitten, kun hän antaa sanansa voiman, niin sitten toimia lyhyillä rukouksilla väkeviä tekoja ja me odotamme niitä
kaiken aikaa. Kiitos taivaan Isälle. Käymme tässä rukouksen ennen kuin jatkamme. Kiitos elävä Jeesus, että sä olet jälleen koonnut meitä tämän hyvän sanoman ääreen ja silloin kaikki valta ja voima myöskin tässä Karvian evankeliumissa rintamalla, niin siinä myöskin kaikki ne valitut täältä tarkasti kokoavat. Ja kiitos taivaan Isä, että saamme tänä iltana olla myöskin vaikuttamassa siihen, että nämä valitut tulevat sieltä ennen rajuilman alta pelastukseen ja Jeesuksen armotyöhön. Halleluja. Siunaa tässä laulajat ja puhujat ja Simo ja Olkakin ennen kaikkea ja mitä me tässä sitten itse kukin vaikutamme, niin yhteiset laulukin, niin siunaa rakas Jeesus Jeesuksen nimessä. Halleluja. Amen. Halleluja. Lauletaanko vielä yhteislaulu? Jos mä otan seuraavaksi. Joo, mutta tässä Esko antaa todistuksen. Joo, jos sä Esko, jos tää ilman vaikka onko sen jälkeen, mä laulan yhden laulun, Esko todistaa sen jälkeen. Sopiiko? Joo. Se on armon aikaa lisää. Matka usein käy myrskyjen säällä, kunnes loistosi tulla mä saan. Jerusalem, Jerusalem, kerran nähdä sun saan. Jerusalem, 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 sinun loistosi ikävöin. Sinun porttisi kultaiset aina ovat avoinna päivin öin. Siellä aina soi pyhien laulu. Taivas kiitosta on tulvillaan. Ja se kaikuu kuin vesien pauhu, ei se päättyä voi milloinkaan. Jerusalem, Jerusalem, milloin nähdä sun saan. Jerusalem, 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 sieltä poissa on tuskat maan. Ajan varjot ei taivasta peitä, päivä sammuu
loppu ei milloinkaan. Siellä ikuinen päivä on kerran. Rauha autuus on luvatun maan. Riemu suuri on lapsilla Herran. Ristin kantaja kruununsa saa. Jerusalem, Jerusalem, kohta nähdä sun saan. Tämä on ihana siunattu laulu. Aika haasteellinen ääniala kulkee, niin ensimmäistä kertaa kun kuulin, minä ajattelin, että tuota pitää alkaa laulamaan. Kertoo meille taivaallisesta Jerusalemista. Esko. Joo, minä perustin, se oli hyvä se kovaneminen, mutta tervetuloa uudenkin kerran sen kanssa. Joo, rauhaa munkin puolesta kirkkoväelle. Ollaan tää ilosanoman ääressä, mitä Jeesus on meille tehnyt, ja minäkin olen saanut pian, tulee pari viikon päästä, kun se suurin piirtein on 43 vuotta, kun on saanut vaeltaa Jeesuksen kanssa. Tai hän mun kanssa kuinka päin. Mutta huolenpito, se oli tuon Lousion Laurin ja Ainon ansio, kun saatiin Niiloa tänne Karvialle, niin päästiin tuonne urheilutaloon asti, kun ei kauemmas ymmärretty lähti ja kuulee vapautusta. Ja hautaa häntä suuria syntejä meren syvyyksiin, niin kuin Raamattu lupaa, että ne on siellä ja niitä ei Jumalakaan muista. Että hän on niin armollinen meille kaikille, jotka sen haluaa niin kuin vastaanottaa. Ja meille kaikille se on valmistettu. Siinä pyöri Facebookissa joku juttu tai tuossa WhatsAppissa. Mä koitan katsoa, että mä sen täältä löydän. Saisin vähän isommalle sitä. No joo. Siinä on meidän Jeesus maksanut kaiken. Tässä on luettelo siitä. Synti, häpeä, kipu, menneet virheet, ja nämä kaikki on maksettu. Ja hylkääminen on maksettu ja yksinäisyyskin maksettu. Synnin orjuus, siitä meidät on vapautettu, siitä on hinta maksettu kanssa. Ja henkinen kuolema on maksettu. Että vaikka meidän ruumi kuolee, niin henki ei silti kuole. Että sen on Jeesus maksanut ja sovittanut meille. Ja Jumala puhalsi iankaikkisen hengen meidän sieluumeksi, kun se Aatamin savesta loi. Että me ollaan semmoisesta materiaalista saatu alku ja siinä Jumala henkensä puhalsi, että se on ikuinen meillä, että me saamme sitä hengen kanssa mennä sitten joko taivaaseen tai kadotukseen. Että 2 paikkaa on. Me saamme sen tänäkin iltana itse kukin valita, että kumpaanko mennään. Ja jokaiselle se on Jumalan halu, että kaikki pelastuisi, että tilaa siellä on taivaassakin. Ja kyllä kai siellä helvetiskin tilaa, kun sinne taitaa mennä valtaosa väestöstä vaeltaa, kun ei niille kelpaa tämä ihana asia. Hävettää ihmisiä tulla kokouksiin. Tuntuu vähän siltä, että mutta tuo ei hävetä yhtään, vaikka ne tuo räkäposkella ja konttivat ja mitä kaikkia mukavaa onkin sitten niillä olevana, niin se ei ole häpeällistä. Se on niiden kunnia-asiana, että saavat itsensä oikein semmoiseen
huonoon kuntoon. Itse mukaan lukien on ollut sekin aika koettuna. Mutta kiitos Jeesukselle ja Jumalalle siitä suuresta hommasta, mikä ne on tehnyt. Ja tässä on sitten vielä, että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Ja se kun on meille kaikille tosiaan luvattu ja valmistettu. Ja se on tuossa roomalaiskirje 8 ja luku 32, kun se oli. Varmistetaan sieltä päivää. Siinä mennään jo vähän liika pitkällä. Se on sekoontunut mun kirjani. Mutta kumminkin se on siellä. Mutta mitä me sanomme, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme. Kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssaan. Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus on se, joka on kuollut, onpa vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella, ja hän myös rukoilee meidän edestämme. Kiitos Jumalalle ja Jeesukselle sitten, kun Jeesus on siellä Isän oikealla puolella ja rukoilee siellä meidän puolesta. Ja minulla on semmoinen käsitys, että mun vaimokin Helvi on siellä 10 vuosi menossa helmikuusta lähtien 10 vuotta Jeesuksen kanssa neuvottelemassa. Ja siellä on meidän uskossa kuolleita sukuja muitakin, että saadaan siellä sitten tavata, kun se aika tulee, että taivaallinen suku kokoontuu sinne joskus. Ja meillä on siellä ihana jälleen näkeminen, että senkin takia kannattaa olla, että meidän maanpäällinen yhdessäolo jää hyvin lyhkäiseksi täällä kun vaelletaan, että se on iankaikkisuuteen verrattuna hyvin pieni ripaus vain, mitä me toisiamme saadaan nähdä ja olla toistemme kanssa. Että kiitos Jeesukselle siitä suuresta työstä ja sitä ihanasta kodista, mikä hän on mennyt valmistamaan meille sieltä. Ja sanovat, että se on kultakadukki ja kaikki, että ei siellä ole mitään rapakkokeliä sitten. Että kuinka siellä sitten, ja laulukuoro siellä on hyvä, että siellä lauletaan jatkuvasti komeita lauluja ja ylistetään Jeesusta ja Karitsoa, joka on meidän syntimme sovittanut ja tosiaan meille valmistanut pelastuksen siitä liekistä, mikä meillä on vaihtoehtona. Sen kun ihmiset tajuaa, mikä on matkalla tuolla maailman turuilla. Että se on niin pieni aika, mitä tää mennään siellä ja iloitaan tuolla kapakassa ja missä kulloikin ja ilman Jeesusta. Mutta eikä ne kukaan ole varmaan ainakaan kuule, että kuka olisi katunut, kun Jeesus oli itseensä antanut, että päinvastoin katuvat sitä, että kun eivät jo aikaa. Paljolta olisin minäkin säästynyt tämän